Hei. Tämä video sisältää Parasta Etelä-Savon hankkeen virikepakin lorukassin käyttöohjeet. Lorukassi sisältää lorukortteja, loruihin liittyviä kuvia ja kaksi rytmisoitinta. Jo satoja vuosia sitten isovanhemmat loruttelivat lapsille ja monet lorut elävät vieläkin. Niiden avulla voidaan oppia elämänviisautta, monipuolista runokieltä ja murteita. Lorut viihdyttävät. Loruttelu tukee kognitiivista toimintaa. Tätä lorukassia voi käyttää esimerkiksi seuraavilla tavoilla. Kassista voidaan nostaa lorukortti katsomatta kassiin. Luetaan loru, muistellaan lorun sisältämiä asioita ja keskustellaan niiden nostattamista muistoista, mielikuvista, tunnelmista, tapahtumista ja niin edelleen. Voidaan levittää kirjekuoressa olevat kuvat pöydälle. Nostetaan lorukortti kassista. Luetaan loru ja etsitään loruihin sopivia kuvia. Kuvissa voi olla jokin lorussa mainittu asia, ympäristö tai tunnelma. Muistellaan kuvien ja lorujen kautta elämän tapahtumia. Loruja voidaan rytmittää. Lankavyyhti missä? Sykkyrässä säkkyrässä. Kissan käpälässä.